Moikka kaikki, tässä on Tumppi Tuohteen, miten täällä menee, mulla menee hyvin. Tänään tulee pitkästä aikaa tästä hieno video. Sori, mä nyt lasken teitä tähän se tälleen. Tänään tulee tällainen... Tai sitten jo ymmärtää. Mikään aika se oli. Mä esitän. Tässä on kissan ruokahaaste osa 2. Nyt mä esitän teille mun aineksia. Esitteleekö ainekset? Aromisuola. Hyvä. Tässä on pelkkiä mausia ja sitten täällä on puolukkahillo. Sitten on valkosipulimylly. Sitten on vanha kunnon tuttu mustapippurihylly. Eiku mylly. Ei hylly vittu Tuomas. Sitten on vettä, että mä voin parantaa oloani ja vaikka laittaa sillä sekaakin vähän sitä. Noniin, sitten meillä on sitruunapippurimylly. Sitten meillä on jauheliha ja yleismauste. Sitten on oregano. Mä teen nyt tässä välissä nää ruuat tää. Elikkä sit mä kuvaan tonne. Tai mä pidän sitä tässä sitten. Okei, mutta mä runkoan. Mä jätkän nyt tässä välissä. Mä teen vaan tässä. Tässä on teen nyt oli sitruunapippurimylly. No, puolukkahillo mä laitan viikkana, koska se on mulle hyvä. Sitten tulee... tuo ääni, tuo haju. Sitten meillä on mustapippuri. Vanhan kunnon toppu. Noin. Sitten on siellä nyt vähän se valkosipulimylly. Onks tää oli joskus mun videolla? En mä muista. Vittu. Tähän se mausteiselle. Nyt tippaa oreganoa. Tippa oreganoa tarkoittaa koko purkki näköjään. No niin, sinne meni se jauheliha. Nyt ois se vikaosuus. Mun lemppari. Puolukkahillo. Sitä litrataan sinne ainakin 1 000 000. Skirt. No shit. Noniin. Nyt tässä sekoitellaan tätä hienoa miksidappia. Noniin, kattokaa sinne. Vittu, se on ihan paskan näköistä. Tää on puolukkakissa. Tää on puolukkakissa. Ruokahassa vittu. Tää oli vähän niinku melkein mun eka video. Mä melkein remasteroin mun uuden ekan videon. Nyt. Noin mausteet on tässä niin kovimmat asiat. Nyt mä osaan näyttää pahaa. Jos tää video saa 20 tykkäystä, mä teen maideen tonne perjantaina. Vittu tää kukkapulä käydä leikkaamassa suihkus. Jos mä syön tästä vielä nää puolet. Jos mä syön tästä puolet. Jos mä syön tästä vielä puolet. Mä onnistun jotenkin. Tää on vielä pahempi. Joo. Hyi vittu. Tää tässä on unta lempihaas ehkä. Noniin, mutta. Mä sanon vaikka, tää kissanruokahaaste on epäonnistunut mun mielestä.
Hyi vittu. You raise me up, I'm feeling like a... Mitä vittua? Mä en osaa laulaa. Noniin. Kuten huomaatte, Untamo, kato tänne. Moro Untamo. Untamo sä nyt terve. Noniin. Toi oli kissaruokasta. Mä muuten voin esitellä teille mun Bluetooth-käyttömi, joka on ihan paska. Mun mielestä. Noniin. Minin hieno iso kajari. Tää ei oo kunnon sellainen tosi hyvä. Ja muuten viimeksi oli Dexalin juomapullo. Nyt on Tupperwarin. Nyt mä keksin, Untamo, avaa jääkaappi. Noniin, nyt mä teen vaikka, mä yritän juottaa vesipurkin loppuun. Untamo kattoo vähän siinä. Siinä oli ainakin vedet vedin. Vittu. Tää oli puolillaan oleva kissarokaasti. Ja sinne mä lisäsin vittu jotain paskaa. Noniin. Mä voisin syödä jopa pinaattilettui. Tai tehdä Instagram-liveä tän jälkeen. Tai sit syödä tätä äidin tekemää lasagne. Mutta mä vielä esittelen teille mun uuden futiksen, minkä mä ostin siis ihan tänään. Tää on ihan vitu hieno mun mielestä. Tai tällainen on koulullakin. Tää on vaan tällainen hieno uusi. Mä esitän vaikka tän äkkiä. Tällainen Umpron pallo. Tai aika kova. Mä sanon, että Umpro. Mä en osaa mikään pyörä. Joo, vittu. Mä on mitkä hyvä pomputteluskillit. Voin yrittää näyttää teille mun pomputteluskillit. Tää on vähän tällaista jalkapalloakin. Vittu! Nyt meni paljon ihan helvetin kauas, mutta tää video tässä on tässä. Käykää liketkää. Käykää tilaamaan mun kanavaa. Liketkää. Ainakin kommentoikaa. Jos mä saan sen 10-20 tykkäystä, mä teen sen maidenko. Jos se ei tuu, mä teen vaikka 10 tykkäystä. Jos tykkäsitte tästä videosta, tykätkää, kommentoikaa. Tai jos et ole vielä tilannut, älkää vaan menkää tilaamaan se. Meikäläinen oli Tuppi Tuaksitelolla. Meikä lähtee nyt menee. Moro!